hyvin huomattu pari. Tuo vähän tänne mun taakse joku siitä, niin hän pääsee eteenpäin siitä. Siellä on just nahkanvaihto menossa, luulisin. Hei kaunokainen! Onko se tyttö vai poika? En tiedä, mutta... Tyttö! Varoitte, että jää siitä autojen alle. Kannattaa pysyä vaan tällä puolella. Oliks täs... Oh, se liikkuu. Mm. Oliks tässä ei ainakaan ole siinä autoja? Ei, onneksi täällä ei ole autoja. Haluatko se mennä veteen? Niin mä luulen, että älä sinne mene, kun siellä on niitä autoja. Estä sitä menemä sinne. Joo. Kannattaa mennä tuohon toiseen suuntaan, kun täällä on noita hemmetin autoilijoita. Se on oikea suunta. Hyvä, hyvä. Hei hei, mukavaa kesää!